No niin, oikein hyvää iltaa kaikille ja meikäläinen kävi justiin pesulla tässä ja joo, tän näköinen meikäläisen paikka tää on nyt, missä sitten tulee yövyttyä ja tässä on meikäläisen tietokoneen nurkka nyt tällä hetkellä tietokone ja mun oli vähän ongelmia ton nettihomman suhteen, kun mä unohdin sen mokkulan pyytää tätä lainaa, niin mä ruvin kikkailemaan, kun mä saan tota käyttöön. Niin mä otin tabletin kautta. Netti on tabletilla. Johdolla siitä. Niin johan toimii. Saan videota sitten laitettua teille. Teille kaikille katsojille saan sitten videoa tästä sitten. Ja pitää sopivaksakaan kiinni. Niin joo, tällaista justiin tulin pesulta. Ja kaikki on hienosti tässä. Ja huomenna on se koitos sitten, että miten käy. Kisassa käy ja tämmöstä, mitäs tää muuta? Muuta on mennyt ihan mahtavasti, että on ollut niin 5/5 reissu tähän mennessä, että ei voi muuta sanoa kuin 5/5 ja täällä sitä ollaan ja kaikille niille, jotka luuli, että meikäläinen sairastuu flunssaan, niin ei voi, sitten se meni pieleen. Ei tullut flunssaa eikä lenssua. Tässä sitä ollaan ja katsellaan sitten vähän tuossa videoita tuosta vielä hetken tuosta tietokoneelta ja sillain se hyvin menee sitten. Mä en tiedä mikä tossa oli, että mä en saanut tota Honor 9. En tiedä mikä tossa on, että 7 ei halunnut yhdistää netti jo USB-johdolla tietokonetta nettiin Honor 9. Mä en saanut. Ei tunnista. Sitten mä otin ton Huawei tabletin. Niin otin sen, johto lähtee siitä ja tadaa ja bingo. Sehän yhdisti heti nettiin. Nyt se on tuolla ollut netissä, tuolla tabletin kautta netissä. Ja sillä mennään sitten, että toimii ihan loistavasti, että saanut tuota videota teille sitten tulemaan. Paitsi tuossa edittiohjelmassakin oli semmoinen ongelma, että se ei mennyt lähteä sieltä editistä lataan sitä videoa. Vaan se piti suoraan sitten sieltä muuttaa, mutta eiköhän mä saa tän kikkailtua nämä videot teille. Ja ei muuta kuin oikein hyvää yötä kaikille ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Vielä kerran katsotaan tätä katsausta, minkälainen tää on meikäläisen makuusia on. Että saan valita kumman punkan, mä otan sitten nukkumiseen. Varmaan menee tää puoli tästä näin. Näin. Mutta eiköhän se tästä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.